Ai! Ai. No, nyt mä soitan. Mä frästetään kitaraa tässä, kato! Apalaa! Tää voi olla Metallica. Joo! Hyvä biisi muuten, mitä ei tapailla. Mitä sä soitat? Yes! Hiljaa, nyt lähdetään nukkuun kohta. Ei vittu. Mursi Jaffa edelleen. Kanssa jollain saadaan. Vittu. Ei mut hei. Se riittää. Mies tuli vuonna. Siellä kuuseen. Vittu tää lentää tää puolinko vittu. Tää tohon. Oi. Ai. Ei oo sellaisia tikkua, saatana. Lanssun. Ai. Soitan jota Nagonak Hammers torssia. Soitan jotain. Anna viinaa. Viski on vielä tilkkaa. Nyt loppuu juominen tältä päivänä. Onhan tää heinäpellolle. Vittu löytyi muuten nyt skalee, joo. Tää on korkattu. On niin paha viski. Ai vittu, nyt meni sun. Mies tuli Ooteeseen, ai huonolta norjalaispaitoihin. on rupatuuri mulla. Listo. Oli Hennon Listo. ja Hennon sun lento. Tää osaa soittaa. Kyllä tiedät. Sä et kysyä. Oh. Osaatko se muuta kappaletta? Könsin taksista, ei taksista kaivo. Osas ehkä Osaatko muutakin. muuta? Ei muista. Anna tänne. Se ei täällä mä kysyn. Mitäs mä soittasin sitten, saatana? En mä oikeesti osaa. Ei hyvä. Ei tarvitse tykätä yhtään. Ei mitään. Hevi tuolla tappaa. Tää elämähän. Toi, että jos mä otan 2 kappaletta tuota kitaralla, niin se on helppoa. Mitäs kuivaa koko itsellä, niin Että kun on tullut syötyä taas nahat sormista, niin ei jaksa. Taas vaihteeksi. Mutta sen mä oon niinku oppinut ymmärtämään, että jokaisella on omia mukaan. Eikä voi sanoa niin, että sun murheet on parempia tai pahempia kuin minun murheet. Ei voi niin. Seppu Lego. Ymmärrät. Ei, mutta mä en ota kehuja vastaan, enkä mä tiedän mikä mä olen. Mä silleen, mitä sinusta oot käynyt. Ostakaa
Ottakaa kitara saatana. Vittu hyvä kitara mulla Ei tässä. se mulle kerran ketään mitään. ESP vitun poska. Jotain vastaan. Se on oma mies. Niin, joo. Taitaa tossa. Ja meidän on niin perseelle kuollaan vaan. Eikä niin paljon liikuttuja. Viritä se. En enää tää aika. Kollata nukkumaan! Suku on kusettanut niin paljon. Ai joo. Totesi, ketäs Ei nyt loppuu tää vittu leikki mulla on työkaveri, vaan se on itse asiassa esimies, niin Mulla ainakin. se loppuu. On nukkumaan porukat saatana. Ostakaa kitara saatana. Ei vaan 2 tonnia tällä paska. Tää on 2 tonnin euroa kitara. Muuta kuin tuo naapuri ja Laittaa seinään. musekin on. Usein se varmaan on. Nyt kukas tuo. Paradise! Nyrkivuoro. Takajääni. Otetaan nukkumaan kaikille mussukalle. Vittu haistakaa vittu saatana. Ei vatskaa. Se on varmaan tuo naapuri, mitä tuntuu. Näin tunnille kohta jo nukkua. Niin varmaan. Kyllä. Joo, kyllä. Halleluja, saatana. Jeesus oli tänne. Näin kuviin.